7 Jukin Kujala, 8 Antti Pohja, 10 Tomi Petresku, 13 Sakari Saarinen, 17 Kiki Kadulainen. Niin, Jari Niemi, tärkeä 2-0 voitto Kupsista. Mikä päällimmäinen fiilis? No, loistava voitto. Että kyllä näitä ei ole tässä kevään aikana liikaa voittoja tullut. Että se oli todella, todella tärkeä ja tehtiin kuukauden tuossa hyvin töitä ja odotettiin seuraavaa peliä ja seuraavaa mahdollisuutta, että saataisiin niitä voittoja, pelejä käännettyä voitoksi. Onneksi tänään tuli. Itsekin tehtiin 2 maalia. Maalihan on auki. Varmaan ihan hyvältä tuntuu. No kyllä tavallaan joo, mutta se on se voitto tärkeämpi, että ei itse enää ole niin kiinnostunut niistä maaleista, mutta voittoja olisi saanut tulla keväällä aika paljon enemmän. No ensi viikolla laitetaan haastaan Inter Turkuun, sarjajohtaja, millä aseella Inter kaatuu? No ei, me lähdetään todellakin haastaa, että sopii meille ihan hyvin, että haasteena on helpompi lähteä kuin ennakkosuosikkina, että lähdetään tekemään puolustuksen kautta sitä peliä ja varmasti meillä on nopeita pelaajia ja taitavia pelaajia ylhäällä, että saadaan muutama paikka luotua. Jos niihin keskitytään ja saadaan niistä maaliin, niin uskon, että sieltä voi tulla ihan hyvä tulos.